Kyproksella on rikottu kuluvan kuukauden aikana useita lämpöennätyksiä. Tällä viikolla saarella on mitattu yli 40 asteen lämpötiloja useina päivinä. Kovat helteet ja voimakkaat tuulet ovat myös heikentäneet maastopalotilannetta ja haitanneet palotorjuntatoimia vuoristoisilla seuduilla. Kyproksen pääkaupungin Nikosian lounaspuolella paloi viikonloppuna 3,2 neliökilometriä metsää. Maastopalot uhkasivat paikallista kylää, viranomaiset kertoivat. Viime viikolla 49 ihmistä evakuoitiin Pafoksen alueelta saaren länsiosassa maastopalotilanteiden takia. Kreikka ja Jordania ovat ilmoittaneet lähettämänsä palomiehiä Kyproksen maastopalojen palotorjuntatoimiin. Täällä Aleksi Vahu Madrid. Espanjan palomiehet pelastivat pienen vuohen eli kilin pulasta hyvällä yhteispelillä. Madridissa koettiin huomiota herättänyt kissapuussa operaatio. Kissan sijaan kyse oli kuitenkin killistä, joka oli jäänyt jumiin kerrostalon 5. kerroksen ikkunalaudalle. Meidän oli tarkoitus käyttää tikkaita, mutta kili oli todella hermostunut, joten lopulta keksimme idean palopelastaa Alfredo Garrido kertaa Reutelsille. Pallopelastajat yrittivät houkutella ilmastointilaitteen päälle eksynyttä kiliä lähemmäs parvekkeelta salaatin ja porkkanoiden avulla. Sitten he asettivat sille ylimääräisen tason, jonka päälle kili lopulta hyppäsi. Tilanne ei ollut kuitenkaan vielä ohi. Kili tasapainotteli parvekkeen kaitalla palomiesten houkuttelessa. Sitä sisään asuntoon kiliä ei voinut lähestyä, koska se säikkyi ihmistä. Ratkaiseva liike oli lopulta se, kun yksi palomiehistä kiipesi ulos ikkunasta ja yllätti kilin takaisin studioon. Täällä just kun Ukrainan Euroopan johtajat ovat olleet koolla Lontoossa puimassa Ukrainan sodan kohtaloa ja Euroopan turvallista Valkoisen talon tapahtuman jälkeen. Britannian pääministeri Keir Starmer kutsui koolle useita valtionjohtajia puolustushuippukokouksen Lontoossa. MTV Uutiset seuraavia tapahtumia tässä artikkelissa. 23.4. Zelenskyi suhteet Trumpiin voi vielä pelastaa. Ukrainan presidentti Volodymyr Zelenskyi sanoo uskovansa, että hän voi vielä pelastaa suhteensa Yhdysvaltain presidentin Donald Trumpin heidän räjähtyksensä tapaamisen jälkeen. Moskova. Venäjän presidentti Vladimir Putin on aiemmin tällä viikolla tavannut Pohjois-Korean korkean edustajan, kertoo Pohjois-Korean valtiollinen uutistoimisto KCNA lauantaina. Pohjois-Korea edusti maan politbyroon jäsen Ri Ho-jong. KCNAn mukaan Putin kiitti tapaamisessa Pohjois-Koreaa maan tuesta Venäjälle. Sen paremmin Pohjois-Korea kuin Venäjä ei ole virallisesti vahvistanut, että Pohjois-Korea on lähettänyt sotilaita taistelemaan Venäjän rinnalle Ukrainaa vastaan. Kreml kertoi, että tapaamisesta torstaina maat ovat tiivistäneet sotilaallista yhteistyötä vuodesta 2022 alkaen, kun Venäjä aloitti täysimittaisen sodan Ukrainaa vastaan. Kroatian maatalousministeri Josip Dabro erosi lauantaina tehtävästään sen jälkeen, kun hänestä oli tullut julkisuuteen video, jossa hän ammuskelee liikkuvan auton ikkunasta. 42-vuotias Dabro on nationalistisen oikeistopuolueen jäsen. Hän oli myös Kroatian varapääministeri. Videon julkaiseen kroatialaisen Jutarnyi-lehden mukaan Dabro istuu autossa pelkäjän paikalla, josta hän ampuu useita laukauksia ikkunasta auton liikkuessa. Autossa pauhaa kansanmusiikkia hyvän tuulinen Dabro laulaa mukana. Dabron sortsiasusta päätellen video on kuvattu kesällä. Video on kuvattu asustusalueen ulkopuolella eikä kukaan tiettävästi loukkaantunut tilanteessa. Täällä Sanni Italia. Italian pääministeri Giorgia Meloni peräänkuuluttaa, että Yhdysvaltojen ja Euroopan on liittolaisinen järjestettävä viipymättä huippukokous Ukrainaan liittyen. Melonin mukaan kokouksessa tulisi puhua suoraan siitä, miten tämän päivän suuriin haasteisiin aiotaan vastata. Meloni totesi, että keskustelut alkaisivat Ukrainasta, jota liittolaiset ovat puolustaneet yhdessä viime vuosina. Meloni kommentoi asiaa sen jälkeen, kun Yhdysvaltain presidentin Donald Trumpin ja Ukrainan presidentin Volodymyr Zelenskain perjantainen tapaaminen äityi kovaääniseksi yhteenotoksi. Hei, tässä Emma. Major-perhe rakensi miljoonien hintaisen padon parissa päivässä. Major-perheen parissa päivässä rakentama pato säästi Tšekin valtiolta merkittävän määrän rahaa. Luonnonsuojelualueen viranomaiset olivat saaneet hyväksynnän 30 miljoonan Tšekin kruunun,
eli noin 1,2 miljoonan euron käyttämiseen, jotta luonnonsuojelualueen voitaisiin rakentaa pato. Padon tarkoitus oli tukkia kanava, jolla alue oli aikoinaan kuivatettu maa asevoimien käyttöön. Paikalliset majavit olivat tehneet viranomaisien työn näiden puolesta. Tässä Helmi Irlannista. Irlannin saarella on tänään voimassa korkeimman tason punainen varoitus alueella iskevän EUL-myrskyn takia. Asiasta kertoo muun muassa Britannian yleisradio BBC. Harvinainen punainen varoitus tarkoittaa sitä, että ilmassa lentävä roju voi aiheuttaa jopa hengenvaaran. Myrskyn on arvioitu olevan yksi voimakkaimmista Irlannissa ja tuuli voi aiheuttaa yltyä hurrikaanin lukemiin, kertoo Irish Independent. Ennusteen mukaan tuuli voi puhaltaa puuskissa pahimmiltaan noin 40 metriä sekunnissa. Täällä Martta Hämäläinen Kreikasta. Maa järisi taas Santorinilla, järistykset jatkuneet jo viikon. Maanjäristykset vavisuttivat jälleen torstaina Santorinin lomasaarta Kreikassa. Varhain torstai-aamuna saarta tutisuttivat useat peräkkäiset järistykset, joiden voimakkuus oli yli 4,0. Keskiviikkoiltana alueella mitattiin noin viikon kestäneistä järistyksistä voimakkain. Sen voimakkuus oli asiantuntijoiden mukaan 5,2. Saarelle oli julistettu hätätila, kertoi Britannian yleisradioyhtiö BBC. Hätätilaan on määrä olla voimassa maaliskuun alkuun asti. Hei, täällä Onni Antikainen Belgian pääkaupungista Brysselistä. Ukrainaa sotilaallisesti tukevien noin 50 maan kontaktiryhmä kokoontuu tänään Brysselissä Britannian johdolla. Aiemmin maat ovat kokoontuneet Saksassa Ramsteinin lentotukikohdassa Yhdysvaltain johdolla. Kokoukseen osallistuvan puolustusministeri Antti Häkkäsen mukaan uudesta järjestelystä sovittiin jo etukäteen, ettei Yhdysvaltain hallinnon vaihtuminen uhkaisi katkaista kokousten sarjaa. Hei hei, takaisin studioon. Päivää. Tässä Aada Rautiainen Romanian pääkaupungista Bukarestista. Romanian presidentti Klaus Jonas erosi virastaan. Romaniassa otetaan uusi yritys presidentin vaaleissa toukokuussa. Johanneksen toisen kauden oli määrä loppua jo 21. joulukuuta. Maan perustuslaki tuomioistuin mitätöi marraskuun vaalien tuloksen Venäjän vaalivaikutumiseen vedoten. Presidentti Johannes määräsi siten, miten mitätöinnin vaalien jälkeen julkaistavaksi salaisia tiedostelutietoja, joiden mukaan Venäjä oli ohjannut tuhansia sosiaalisen median tilejä tukemaan Görgessia, esimerkiksi videopalvelua TikTokia ja viestipalvelua Telegramissa. Vaalien mitätöiminen joulukuussa syöksi maan poliittiseen myllerrykseen. Ensimmäinen kierroksen voitti Venäjä mielisiä kommentteja antanut Colin Görgessew. Häntä on arvioitu myös äärioikeistelaiseksi ja NATO-kriittiseksi. Hyvää päivänjatkoa, takaisin studioon. Täällä Aino Siitari Sofiasta. Bulgarian puolustusministeriö kertoi maanantaina lähettäneensä erikoisyksikön tarkastamaan ja deaktivoimaan räjähteitä sisältävän lennokin, joka löytyi sunnuntai-iltana Mustanmeren rannalta Sofian kaupungista. Tarkastuksen jälkeen Bulgarian viranomaiset päättävät, kuinka lennokki hävitetään. Puolustusministeriö kertoi lausunnossaan. Ei ole vielä selvää, onko lennokki pudonnut vai huuhtoutunut rantaan merivirtojen mukana. Reutersin julkaisemalla videolla 2 erikoisyksikön jäsentä tutkii lennokkia merenrannassa kalliolla. Bulgarialaisen Nova BG-sivuston saamien silmännäkijöiden tietojen mukaan lennokki oli 3-3,5 metriä pitkä ja siihen oli kiinnitetty räjähteitä sisältävä säiliö. Sofian matkailukeskus sijaitsee 70 kilometriä Romanian rajalta etelään ja Mustanmeren toisella puolella Krimin niemimaata. Täällä Julia Huotari Varsova. Varsovassa Bialolekan kaupunginosassa tuhoutui aamuilla yksi kaupungin suurimmista ostoskeskuksissa, Maruilska 44. Ostoskeskuksessa oli noin 1400 myymälää ja muuta palvelualan yritystä. Siellä työskenteli yli 1000 ihmistä. Varsovasta saaduissa kuvissa nähdään valtava musta savupilvi, joka nousee kauttaaltaan tulessa olevasta rakennuksesta. Kauppakeskus tuhoutui käytännössä kokonaan.
Sen tiloissa oli muun muassa useita vaate- ja kosmetiikkaliikkeitä, joiden tuotteet kiihdyttivät paloa. Aamuyöllä alkanut palo ei tiettävästi aiheuttanut henkilövahinkoja. Valon syttymissyystä ei ole toistaiseksi tietoa. Sosiaalisessa mediassa on levinnyt huhuja tuhopoltosta. Marovilska 44 keskuksessa oli runsaasti Vietnamista lähtöisin olevien ihmisten liikkeitä. Varsovan vietnamilaisyhteisö on järjestänyt kriisiapua omaisuutensa menettäneille perheille. Täällä Emil. 11-vuotias tyttö kuoli puukotuksessa lauantaina Alankomaissa. 11-vuotias tyttö kuoli lauantaina puukotuksessa Nievegeinin kaupungissa Alankomaissa, kertoo uutistoimisto Enex. Puukotus tapahtui Anemon Straat-kadulla. Tapauksen liittyen on pidätetty 29-vuotias mies. Hänet otettiin kiinni puutarhassa lähellä paikkaa, jossa tyttö sai surmansa. Ei vielä ole tietoa, tunsivatko mies ja tyttö toisensa. Poliisi on pitänyt silminnäkijöitä kertomaan havainnoistaan. Tyttö ei asunut kadulla, jolla hänen kimppuunsa hyökättiin. Hän asui lähistöllä. Paikalliset kertovat Telegraph-medialle, että he ovat olleet miehen käytöksestä huolissaan jo jonkin aikaa. Viranomaisille oli tehty hänestä 3 valitusta. Sunnuntaina poliisi vahvisti, että miehellä oli sekä Alankomaiden että Marokon kansalaisuus. Aiemmin Telegraph oli kertonut, että hänen olevan syyrialainen. Täällä Onni Itävallasta. 14-vuotias pidätetty epäiltynä iskusuunnittelusta Viennin Västerbottenhonin juna-asemalle. Asiasta kertoo Itävallan uutistoimisto APA, jonka mukaan isku saatiin estettyä, kun nuori otettiin kiinni 10. helmikuuta. Nuoren kotoa löytyi tavaroita, jotka viittaavat hänen tukeneen jihadistijärjestö ISISiä. Tavaroiden joukossa oli muun muassa 2 veistä. Viime lauantaina Itävallan Villasissa 23-vuotiaan syyrialaisen pakolaispääneen teini-ikäiseen ja haavoittuneen 5 ihmistä. Itävallan viranomaismies radikalisoitui nopeasti katsottuaan islamistisia videoita sosiaalisesta mediasta. Läkähdyttäviä lämpöennätysrikki. Maastopalot ja piinavat helteet eivät hellitä Espanjassa ja Portugalissa. 100 palomiehet jatkoivat tiistaina jo 4 päivää roihuneen maastopallon sammuttamista Oderamissa. Lähellä Algarven turistikaupunkia Portugalin lounasosassa. Noin 900 palomiestä ahkeroi tiistaina yli 40 asteen kuumuudessa. 10 sammutuskonetta auttamana. Jotta tuhansia hehtaaria maasto tuhannut palo saataisiin lopullisesti hallintaan. Toinen leirialassa Portugalin keskiosassa loimottava maastopallo rauhoittui jonkin verran tiistaina vastaisena yönä. Liekit ovat leirissä tähän mennessä nielaiset noin 7000 hehtaaria maastoa. Santaremissa Portugalin keskiosassa ehdittiin jo maanantaina mitata tämän vuoden lämpöennätys, kun mittari pysähtyi huikaan 46,4 asteen lukemaan. Myös naapurimaassa Espanjassa hikoiltiin tappavasta helteestä ja sammutettiin maastopaloja. Ranskan merivoimat suoritti harjoituksen 25. tammikuuta Toulon rannikolla maan eteläosassa. Voit katsoa videoita, miten fregaatti pärjäsi merimiinaa vastaan. Merivoimat kertoi, että laivaston testaus tullaan lisäämään geopoliittisen tilanteen vuoksi. Joulukuussa ydinsukellusveneen laukaistiin tornado eli vedenalainen ammus entisen partiveneen Premier Maitre Alherin runkoon. Viimeksi testattiin asetta, tällä kertaa panssarointia. Tämä tosielämän testi auttaa miehistöä valmistautumaan korkean instant-taisteluun. Merivoimat kirjoittaa X-palvelusta. Merivoimien mukaan testaus on osa vuonna 2021 aloitettuja Polaris-harjoituksia, jossa harjoitellaan mahdollisimman lähellä oikeaa taistelua olevissa olosuhteissa. Edellisen kerran Ranskan merivoimat suoritti tällaisen kokeen vuonna 1995, jolloin 250 kilon TNT-panos asetettiin 40 metrin syvyyteen ja 30 metrin etäisyydelle Lavyette-luokan fregattista. Venäjä ja Ukraina lähettivät ulkoministerinsä tällä viikolla Euroopan turvallisuus- ja yhteisjärjestön ministerineuvoston kokoukseen Maltalle.
kertoivat virkamiehet keskiviikkona. 2-päiväinen kokous järjestetään torstaina ja perjantaina. Kyseessä on ensimmäinen kerta, kun Venäjän ulkoministeri Sergei Lavrov matkustaa EU-maahan sen jälkeen, kun Venäjä hyökkäisi Ukrainaan helmikuussa 2022. Venäläismedian mukaan Lavrov vieraili EU-maassa viimeksi joulukuussa 2021, kun hän osallistui Etyjin kokoukseen Tukholmassa. Venäjän ulkoministeriön tiedottaja Maria Zaharova sanoi, että hänen viisuminsa Maltalle oli mitätöity viime hetkellä. Münchenissä 100 000 vastustivat äärioikeistoa. Puolet riitaantuivat mielenosoituksista. Saksassa on lauantaina järjestetty mittavia äärioikeistoa ja kristillisdemokraatteja vastustavia mielenosoituksia. Ala-Saksan osavaltion Hannoverissa 25 000 ihmistä osallistui mielenosoitukseen. Mayerin Münchenissä peräti noin 200 000 ihmistä osallistui mielenosoitukseen. Myös Luoteis-Saksan Bremenin kaupungissa järjestettiin mielenosoitus, johon otti osaa ainakin noin 35 000 ihmistä. Täällä Noa Salmi, Basel. Sveitsissä pidetään Euroviisut toukokuussa. Sveitsi sai Euroviisut järjestettäväkseen sveitsiläisartisti Nemon voitettua Malmössä viime vuoden toukokuussa pidetyn kilpailun. Euroviisut kustantaa kilpailun omistava Euroopan yleisradiounioni. EBU, joka kuitenkin katsoo, että tapahtumasta koituvan huomattavan taloudellisen hyödyn vuoksi myös järjestävien kaupungin tulee avustaa erityisesti turvallisuusjärjestelyiden kustannuksessa. Baselissa odotetaan Euroviisujen tuovan kaupungille muun muassa majoitus- ja turismituloa noin 60 miljoonan frankin arvosta. Sveitsin Euroviisu-projektin viestintäpäällikkö Edi Estermanin mukaan tapahtuman kestoa olisi jouduttu karsimaan suunnitellusta 10 päivästä vain 1 illan TV-soviksi, jos Euroviisuille luvattu laina olisi kaatunut kansanäänestyksessä. Sveitsissä Baselstadin kantonissa äänestäjät ovat hyväksyneet ylivoimaisella enemmistöllä Euroviisun rahoituksen, kertovat alustavat tulokset. Kilpailun siirtäminen johonkin toiseen kaupunkiin Sveitsissä olisi hänen mukaansa hankalaa, koska valmistelut Baselissa ovat jo niin pitkällä. Laulukilpailu on määrä järjestää Baselin kaupungissa 17. toukokuuta.